niitä tällä hetkellä. Niitä juttuja, niitä kaikkia niitä ääniä. Koska sitten en jaksanut ottaa niitä esille, koska sillä ei mennyt ikuisuus. 8 päivää sen täällä. Tin. Vitsi, muistaa niin helposti. Jos Barbie taisi mennä sillä come on Barbie, let's go party. Yeah, come on Barbie, let's go party. Come on Barbie, let's go party. Yeah, come on Barbie, let's go party. Ja niin edespäin. Nyt on muuten sori tilanne. Ihan oikeesti sori. En ole muistanut pistää YouTubeen niitä videoita, mutta nyt muistin. Ja aloin sitten pistää niitä. Mutta tässä on vähän samanlainen, eikä soitetaan. Kävin hakemassa puhelimen. On vähän parempi laatukin tässä. Nyt on taas tali. No ei sit tietysti. Soitan sit Laura Väliheikille, jos se vastaa. Moi! Nyt saat tulla minun videooni, Laura. Saat tulla nytten videooni, jota kuvataan tällä hetkellä. Elikkä selitän nyt. Sanon oikein tai väärin, vastaat minun kysymyksiini. Ja aina jos on väärin, sanon, että oikein. Ja jos on väärin, niin sanon väärin. Elikkä tämä on nytten kuvaan tällä parhaimmiten. Joten kysellä nyt sinulta niitä kysymyksiä, mitkä liittyvät minuun. Ok. Elikkä täällä on sitten Laura Väliheikki, mutta jääryn täällä pihalla. Mä en kuule mitään. Täällä on nytten Laura Väliheikki, mutta mä jääryn täällä pihalla ihan oikeasti. Mutta ei vitti mennä sisällekään häiritsemään. Elikkä mikä on lempivärini? Mitä? Mikä on lempivärini? Ai sun. Niin juuri. Olisiko joku musta? Väärin. Se on pinkki. No niin, jatketaan. Mikä on lempieläimeni? Koira. Oikein. Tän. Osaanko vetää volttia trampalla? Mitä? Osaanko vetää voltin trampalla? Joo. No katsas nyt, joka vastasi oikein siihen. Hei, puhu vaan selvemmin. Mä en tule yhtään mitään. No tehdään niin, että minä puhun näin. Ja sitten pistän kaijarille sen sinun vastauksesi. Kyllä. Jos saisin päättää, missä pitää synttäri, olisiko se Nummelan nuorisokeskuksessa, Nummelan diskossa, Keilahallissa, Huimalassa vai shoppailussa? Nummelan nuorisokeskuksessa. Kyllä. Täällä on Laura. Ja Laura, todistatko, että olet Laura Väliheikki? Häh? Todistatko, että olet Laura Väliheikki? Joo. Hyvä. Jatketaan. Asunko keskustassa vai metsässä? Häh? Asunko Odota, sano se nytten. Metsässä. Kyllä. Tykkäänkö hiipeillä katolla? Häh? Tykkäänkö kiipeillä katolla? Joo. En. Entä?
Mä en osaa taas puhua. Mä en edelleenkaan kuullut. Arvaa, aionko tehdä mun synttärivideon siellä synttäreillä. Oikein. Hän sanoi siis joo. Toistatko vielä? Toistatko vielä? Kyllä. Oikein. Mutta nyt se on moi. Nähdään seuraavassa videossa.